oon kattonut kaikkinaan Näin sä tienat rahaa teininä videot. Nyt 14-vuotiaana mä oon vihdoin tajunnut mikä toimii ja mikä ei. Ja tässä on sulle 7 parasta sivutulon lähdet, mitä sä voit heti alkaa tekemään tänä kesänä. Me aloitetaan heti helpoimmasta ja edetään vaikeampaa, mutta se vaikein on kaikista tuottoisin. Joten eka tietenkin helppo ja tästä voi tienata oikeesti yllättävän paljon rahaa ja tää on ikkunanpesu. Ja älä skippaa nyt videota, kun sä kuulit jonkun kotityön. Noin seuraavat ei tule enää ole kotitöitä, tää on ainoa kotityö tällä listalla. Mutta silti, vaikka tää kuulostaa tosi tylsän, niin tää on tosi tuottoisa. Se simppelisti mitä sä teet, niin sä ensin otat ikkunanpesun kierit jostain sun vanhemmilta ja mummolta voit lainata. Tai jos niille ei oo, niin sä voit ostaa ne jollain 20, ei maksaa yhtään paljon. Sä et tarvi mitään ikkunanpesuaineet, käytät ihan perus fairia, otat sangon mukaan ja lähet heti koputtaa oville. Nyt sä et tietenkään tiedä mitä sä sanot niillä ovilla, niin tässä on sulle täydellinen käsikirjoitus mitä sä sanot siellä ovilla. Joten sä aloitat jollain referenssille, eli sä sanot vaikka mä oon ollut tässä naapureiden talossa pesee ikkunoita. Sitten sä jatkat sillä mitä sä tarjot, eli olisiko teillä tarvetta ikkunoiden ulkopesulle. Ja sitten ne sanoo joo tai ei. Jos ne vaikka kysyy hintaa, niin sitten sä sanot näin. Ja otas käydä kiertää toi talo ympäri, tsekkaa monta ikkunaa teillä on ja tulla tähän sanoo ihan 10 sekunnin päästä hinta. Ja kun sä oot tsekannut talon, mä kerron pian tälle sopivan hinnaston, niin sä menet sinne ovelle kertoo sen hinnan. Ja sitten muista aina jäädä juttele sen tyyppikaan, jos sä haluaa jotain jutella, ja oo aina positiivisella fiiliksellä. Et mikä tää teidän hinnasto tulee oleve, joten älä koskaan lowballaa hirveästi tätä hinnastoa, koska jos sä näytät ammattimaiselta, sulla on hyvä fiilis, sä hymyilet paljon, niin sä tulet ihan varmasti saamaan tällä hinnastolla asiakkaita. Joten alkuun otan noin 10–20 euroa aloitusmaksun. Se riippuu kuinka vaikea, onko siellä korkeita ikkunoita, onko siellä jotain vaikeita pestäviä ikkunoita. Niin silloin jos on tosi vaikea, sä voit ottaa vaikka 20 euroa aloitusmaksu. Ja sitten sä laskutat 5 euroa per ikkuna. Eli siinä on vaikka 12 ikkunaa, joten 12 kertaa 5 euroa on 60 plus vaikka 20 aloitusmaksu eli 80. Joten sit sä menet ovelle sanoo, joo tää maksaa 80, ne tulee hyväksyä, jos sä oot ammattimaisella fiiliksellä, sä hymyilet, tosi positiivinen tyyppi muutenkin. Ja jos sä haluat parantaa näitä sun chanceja saada asiakkaita, niin katsi mennä sellaisia aivan vanhuksien tai jotenkin liikuntaräytteisten taloille, isoihin omakotitaloihin, jossa on mahdollisimman paljon ikkunoita. Ja jos vielä pystyt parantamaan, niin me johonkin jotenkin rikkaiden vanhojen ihmisten taloille. Joten sitten edetään toisen tienostapaan. Joten toinen tienostapa on arvokkaan taidon oppiminen ja sen myyminen. Mitä näin nykypäivän arvokkaita taitoja, niin se on ollut vaikka kuvaeditointi, videoeditointi, jonkun verkkosivujen tekeminen, jotenkin vaikka sovellusten tekeminen, se on vähän vaikeampi. Mutta justiin editointi, kuvaeditointi, justiin tällaiset suht helpot oppii, mutta arvokkaat taidot. Joten otetaan vaikka esimerkiksi toi videoeditointi. Joten videoeditointi on suht helppoa opetella ja sit saa oikeesti aika nopeasti myyvän taidon. Jos sä vielä osaa yhtä editoida, niin käy kattoo mun kanavalta video, missä mä opetan editoimaan ilmaisella CapCut-softalla. Joten sit kun sä oot harjoitellut tuon editoinnin, niin miten sä aion myydä sitä sun taitoa? Mä ite aloitin tällä tienaustavalla. Mä myin silleen, mä niin tällaisia pienien keskikokoisten tubettajien Instagram DM:iä ja kysyin niiltä, jos ne haluaisi, että mä teen niiden pitkistä videoista lyhyt videoita, tällaisia sortseja. Ja sitten mä voin myydä niitä niille. Silloin kun tää oli mun eka tienostapa, niin mä vähän lowballasin ja mun kansi pyytää about euro per sekunti videota, mitä sä teet. Paitsi jos se on pitkä video, niin sitten vähän ja vähemmän, eli jotain vaikka puoli euroa sekunnista. Kansi yksi tapa saada asiakkaita on liittyä tällaiseen freelance-ohjelmaan, eli vaikka Fiverriin sä teet sinne oman tilin, laitat sinne jotain sun referenssejä, eli tällaisia videoita, mitä sä oot aikaisemmin tehnyt. Ja sitten sieltä sulle pitäisi tulla yhteydenottoja ja sä voisit saada sieltä asiakkaita. Tietenkin helpoin tapa ottaa suoraan yhteyttä. Myös on tullut paljon lisää tällaisia markkinointitoimistoja, jotka tarvii paljon videoeditoijia. Ja tässä on yksi tosi hyvä kohderyhmä, jos haluat saada asiakkaita tälle suoraukkaalle taidolle. Joten kolmas tienostapa on varmaan nykymaailmassa yksi yleisimmistä näistä, eli verkkokauppabisnes. Tämä verkkokauppabisnes toimii suurimmaksi osaksi tällaisen Shopify-alustan ympärillä, jossa saa niinku tosi usein eurolla jotain 3 kuukautta ilmasta käyttöaikaa, joten se on tosi järkevää ostaa sellainen. Nyt te kaikki kysytte, mitä me myydään täällä verkkokaupassa. Joten täällä Shopify-verkkokaupassa voi myydä oikeastaan mitä tahansa. Joten tällä hetkellä suosituimpi tuotteet täällä Shopify-verkkokaupassa on tällä hetkellä kurssit, koska niissä saat 100% voittomarginaalin, koska sulla ei ole mitään kuluja, kun sä teet sellaisen kurssin. Tähän sä tarvit aikaisempaa taitoa, joten miten sä aloitat täysin aloittelijana tällaisen. Joten toisiksi voitto siinä on varmaan tilata Kiinasta tällaisella dropship-tyylillä krääsää. Eli kun sä löydät jonkun tosi voittavan tuotteen, ja tämän tuotteen kannattaa aina selvittää joku ongelma sun arjessa. Joten vaikka otetaan esimerkiksi tuotteeksi joku jääpalakone,
jääpalakone. Jos ostat jääpalakoneen eurolla Kiinasta, sä myyt sen jollain 20 sun verkkokaupassa. Sä teet jotain 10 euroa voittoa toimituskulujen jälkeen. Joten tää on sitä perinteistä dropshippaamista. Tää on nykyään tosi kilpailtua. Silti sä voit Suomessa ainakin tehdä paljon voittoa tällä. Varmaan huono verkkokauppabisnes, mitä sä voit tällä hetkellä aloittaa, on vaatebrändi, koska Suomessa on tosi paljon kilpailua vaatebrändille. Mutta totta kai tämänkin voi aloittaa, jos sulla on joku tosi uniikki idea ja paljon aloitusbudjettia. Tää 4. tienostapa, joka on resellaminen eli uudelleenmyynti. Tuntuu, että moni on kuullut tässä TikTokissa. Tää periaatteessa tarkoittaa sitä, että sä ostat halvalla jotain vaatteita tai jotain premium-tuotteita ja myy niitä vaikka Tori.fiissä, Vinterissä tai jopa Suomessa verkkokaupassa kalliimmalla. Näitä halpoja vaatteita voi löytää vaikka Kiinassa tai yksityisiltä valmistajilta tai sitten sä voit ostaa näitä Torista tai joltain halvemmilta myyjiltä ja myydä uudelleen siellä kalliimmalla. Tää on vaikka esimerkiksi tää, mitä mä nyt teen, eli futispaita riisellaaminen. Mä ostan mun yksityisellä valmistajan näitä futispaitoja tosi halvalla, siinä mä myyn niitä Torissa uudelleen. Mutta muista huomioida se, että jos ostat varsinkin jotain huonoja kopioita, niin se on laitonta myydä näitä Torissa tai omassa verkkokaupassa. Joten jos sä aiot ostaa kopioita, jos sä aiot ostaa kopioita jostain Kiinasta, niin ostaa tosi hyviä kopioita. Ja sitten myy niitä pelkästään silleen Torissa ja Vintedissä ja sano aina kun sua otetaan yhteyttä, en ole vaan tuu aina kopioita. Mä en suosittele todellakaan myymään näitä kopioita omassa verkkokaupassa, koska se voi eskaloitua tosi nopeasti ja sä voit saada jotain sakkoja. Eli muistakaa, että resellaamisessa on aina oma riskinsä, mutta helpoin tapa välttää nämä riskit ostaa aitoja vaatteita jostain Torista halvemmalle ja myydä niitä samassa paikassa kalliimmalle. Ja sitten mennään 5. tienostapaan, joka on markkinointitoimisto tai oikeastaan mikä tahansa toimisto. Eli tämä toimisto on englanniksi agency, joka on vähän tutumpi sana, eli tällaiset toimistot myy firmoille palveluita, jos ne tekee jotain tiettyä asiaa, ja nykyään trendaavimmat asiat on joko videoeditointi tai kokonaan videoiden tekeminen. Joten mulla oli vaikka tuossa talven aikana tällainen somemarkkinointitoimisto, mä tein siellä 400 € kuukaudessa useamman kuukauden ajan. Tää on tosi helppo aloittaa, kun sulla on vähänkin jotain osaamista jostain tietystä taidosta. Ja helpoin tapa saada asiakkaita on erikoistua johonkin täysin tiettyyn taitoon, mieluusti joku ei niin ylikäytetty taito. Pyydä sitä tosi tarkalle kohdeyleisölle. Mutta muistakaa, vaikka tää somemarkkinointitoimisto on tosi ylikäytettyä ja ylikulutettua, näitä on satoja jo Suomessa näitä toimistoja. Joten en suosittele valitsemaan somemarkkinointitoimistoa, vaan mieluummin katsottaa joku vaikka mainostoimisto, joku kuvamainostoimisto, videomainostoimisto, joku vaikka editointitoimisto, mikä tahansa tällainen ei niin ylikäytetty. Sitten mennään toiseksi viimeisen tienostapaan, joka varmaan pitkällä kannalta kannattavin näistä tienostapoista, ja se on YouTube-videoiden tekeminen. YouTube-videoiden tekeminen on tosi helppo aloittaa, mutta muistakaa, että tähän tarvii paljon kärsivällisyyttä, koska sun eka videot ei tule menemään viraaliksi. Sitten kun sulla on viraalivideot tehty, niin sit sulla on tosi paljon potentiaalia aloittaa jotain kursseja, yhteisöjä, maksullisia yhteisöjä ja tehdä tosi paljon rahaa tästä. Sitten kun sä oot saanut ekat 10 000 tilaajat tälle sun tilikäyttäjälle. Nyt te ajattelette, että mistä sä tekisit videoita. Sä voit tehdä sille miten mä teen, eli mä kuvaan omaa naavaa, mä dokumentoin mun omaa elämää ja omaa matkaa ja annan teille ohjeita. Tää tapa valmistaa sua se yhteisöjen ja kurssien tekemiseen paremmin, joka tulee olla tyyli sut isoin tienoustapa tulevaisuudessa. Mutta sitten se on vaikeampi kasvattaa. Toinen tapa videoita tehdä on valita joku aihe, vaikka salibändys, sä teet salibändys tosi paljon videoita. Se on paljon helpompi kasvattaa, koska kaikki jo tietää sen. Ja kaikkien on paljon helpompi alkaa katsoa sun videoita, kun ne tietää valmiiksi sen aiheen ja on kiinnostuneita siitä. Mutta vielä kerran mä sanon, tää tarvii paljon kärsivällisyyttä. Pitää julkaista niinku satoja, ellei tuhansia videoita ennen kuin sä tulet blow-uppaamaan. Tietenkin tähän tarvii hyvät editointitaidot, hyvät kuvaeditointitaidot, sä pystyt tehdä thumbnaileja ja mä suosittelen, että aina tutki sitä sun kohdeyleisöä ennen kuin sä alat postaamaan sinne. Tsekkaa vaikka kaikki suosituimmat videot. Paljon niillä on näyttökertoja ja mistä aiheista ne puhuu. Mutta muistakaa, että pitkällä tähtäimellä ne YouTube-mainostulot ei tule olla sun suurin tulolähde, vaan tulee olla se sun yhteisö ja ne yhteistyö, mitä sä tulet rakentaa tää sun YouTube-kanava ympärille. Sitten viimeinen ja kannattavin, mutta myös vaikein tienostapa on tää, mitä mä teen tällä hetkellä. Eli sovellusbusiness, sovellusten tekeminen yrityksille, eli tavallaan sovellustoimisto. Tosi moni yritys on tällä hetkellä vailla sovellusta, koska se on tosi hyvä tapa pitää tällaisia pysyviä asiakkaita, myös rakentaa asiakastyytyväisyyttä ja tällaista kanta-asiakasjärjestelmää. Näitä sovelluksia voi tehdä myös tosi muunlaisia sovelluksia. Sä voit tehdä jonkun oman sovelluksen, vaikka tällainen kalorilaskuri,
joka on tehnyt 200 miljoonaa euroa kuukaudessa vaan 17-vuotiaan tyypin tekevänä. Mutta varmaan helpoin tapa mitä mä teen, eli tällaisia kanta-asiakasjärjestelmiä eri yrityksille. Voit pyytää yhdestä tällaisesta sovelluksesta jotain 2000 euroa kuukaudessa, 1500 euroa kuukaudessa. Eikä sun oikeastaan sen jälkeen tarvii enää tehdä mitään, kun sä oot tehnyt tää sovelluksen. Ei tää sovelluskaan niin vaikea tehdä nykyään tekoälyn avulla. Kyllä siihen tarvii vaivaa ja sen takia se on vaikein tällä listalla. Mutta myös se on kannattavin, koska sit sulla on sovellus valmis. Sä vaan muokkaa sitä vähän eri yrityksille ja sitten sen jälkeen kun sä saat sen myytyä, niin sun ei paljon tarvitse tehdä enää töitä, kun sä oot saanut sen myytyä. Se sovelluksen tekeminen ei suinkaan ole vaikea asia tässä, vaan se on se myyminen. Pitää opetella tässä businessmallissa myymään tosi hyvin, soittaa kylmäpuheluja, lähettää kylmä sähköposteja ja sulla pitää olla tosi hyvä kärsivällisyys, koska läheskään kaikki ei tule haluamaan sun sovellusta. Väki vaan kasvaa ja kasvaa tähän kilpailuun, tähän businessmalliin, joten mä suosittelen aloittamaan tää heti. Jos te haluatte oikeasti oppia kuinka aloittaa tätä parasta businessmallia tällä listalla, niin pistä kanava tilaukseen, koska tällä kanavalla mä tulen eniten opettaa tätä businessmallia ja miten sä pystyt myymään näitä sun sovelluksia. Jos ei tule mitä tahansa kysyttävää näistä businessmalleista, niin kommentoi tuohon alas. Jotain kysyttävää, mä voin vastaa niihin ja vastailen niinku kaikki kommentteihin, jotka on vähänkin järkeviä. Ja myös tykkää videosta, jos sä yhtään tykkää tästä videosta ja haluat supporttaa mun kanavaa. Ja jaa vaikka kaverille, että sä voit kaverin kanssa alkaa tekemään näitä bisneksiä. Eikä taas muuta, tilaa kanavaa, nähdään seuraavassa videossa.